Siunatut suomalaiset kuuntelijat, kuuntelet Jeesus on Herra -radiota ja tämä on kirje Suomelle, joka tulee teille täältä Keniasta, Nakurun kaupungista. Ja on siunattu kunnia olla tämän kirje Suomelle -ohjelman juontajapastorina. Nimeni on Anna Anttila. Ja tässä kirjeessä vieläkin puhumme siitä valtavasta Herran vierailusta, joka tapahtui juuri Lima-Perussa. Suosittelen todella lämpimästi käymään katsomassa YouTubesta Repent Finland-tililtä video, jonka nimi on Elia, Herran suurin profeetta paljastettuna Lima-Perussa. Ja tämä on se tapahtumien kronologia tiivistetysti, mitä tapahtui juuri Lima-Perussa. Se kaikki alkoi lentokentällä, kun pastorin yhteyden presidentti vastaanotti Herran väkevimmän profeetan Eliaan lentokentällä, pyytäen häntä avaamaan taivaan Perun maan yltä. Sitten lehdistötilaisuudessa Elia, Israelin peljättävin profeetta, sanoi medialle, että taivas tulisi avautumaan Perun maan yllä. Nyt kun hän on saapunut maahan,
Ja tämä tuli niiden 15 profetian jälkeen, jotka hän oli antanut taukoamatta ja jatkuvasti heinäkuusta lähtien. Ja lauantaina, sen väkevimmän parantumiskokouksen jälkeen, Elia Tispeläinen Gileadista sanoi vanhemmalle piispalle, että piispa pitäisi huolta, että ei tulisi jättämään väliin sunnuntain kokousta, sillä seuraavana päivänä sunnuntaina kaikki valtias Jumala Jehova Jahve tulisi avaamaan taivaan ja tulisi satamaan. Ja sitten hän koitti sunnuntai ja väkevä parantumiskokous. Ja sitten koitti se kaikista voimallisin hetki, kun numero 1 itse Isä Jumala Jehova Jahve totteli Eliaan sanoja suurimman profeetan, joka pitelee avainta avaamaan taivaan. Ja kaikki valtias Jumala alkoi avaamaan taivasta fyysisesti ja kirjaimellisesti kokouksen yläpuolella, jossa väkevin profeetta Elia oli. Ja ihmiset tähyilivät ylös ja nauhoittivat kameroillaan. Numero 2. Sitten kaikki valtias Jumala alkoi kaatamaan sinertävää kirkkautta taivaalle, minkä Elia, Israelin hirvittävin profeetta, oli profetoinut, ja ihmiset nauhoittivat sen livenä keskellä Herran kokousta. Ja numero 3. Taivaan avaamisen jälkeen kirjaimellisesti ja fyysisesti kaikkien ihmisten silmien edessä reaaliajassa, joka lähetettiin netin kautta livenä suorana lähetyksenä maailmanlaajuisesti. Silloin kaikki valtias Jumala, Jehova Jahve, alkoi tuomaan upeita sadekuuroja ja kaikki meni aivan villiksi ja juhlinta räjähti maailmanlaajuisesti. Ja numero 4. Sitten kun kaikki valtias Jumala, Jehova Jahve, kuuli hänen väkevimmän profeettansa Eliaan mainitsevaan ne kalliit taivaan metallit, kuten safiiri, berylli, topaasi, krysoliitti, silloin Isä Jumala päätti nyt antaa 100 niitä erityisiä kalliita kristalleja taivaasta, ja ihmiset keräsivät niitä kristalleja lastensa kanssa ojentaen niitä Elialle, taivaan peljättävimmälle profeetalle. Ja numero 5. Sitten alkoi salamoida, ja tämä kaikki lähetettiin netin kautta livenä maailmanlaajuisesti. Ja numero 6. Sitten maanantaina hotellin ovella, kun hän oli lähtemäisillään lentokentällä, hän sanoi pastorien yhdistyksen presidentille, että sinä pyysit minua lentokentän vastaanotossa tulemaan tähän Perun maahan ja avaamaan taivaan. Ja tänään, kun olen lähdössä, voin sanoa, että tuo missio ja tehtävä on saatettu päätökseen, sillä nyt taivas on auki Perun maan yllä. Ja hän lisäsi sanoen, että nyt jokainen teistä juoskaa kotiin ja ottakaa jotain syödäksenne, sillä rankkasade on tulossa maahan. Ja kun hän oli vieläkin lentokentällä menossa lennolleen, niin Jumala kaikki valtias laski alas sateen Perun maahan, aivan kuten hän oli profetoinut. Ja eräs mies, nuori mies, nauhoitti videon sateesta, joka satoi Peruun, jonka olette nähneet kiertävän ympäri nettiä. Jokainen teistä pitäkää huolta, että katsotte tuon videon, kun rankkasade sataa Peruun, kun hän oli lähtemäisillään maasta. Ja Repent Finland YouTubesta löydätte sen suomennettuna. Hän toisti sana tarkkaan Raamattua, aivan kuten hän sanoi Ahabille Karmelin vuorella, että juokse kotiin ja ota jotain syötävää, sillä rankkasade on tulossa. Minkälaisia päiviä oikein elämme, siunatut suomalaiset kuuntelijat? Minkälainen voitelu tämä on, joka voi kirjaimellisesti käskeä itse Isä Jumalaa, Jehova Jahvea, että kun hän saapuu lima Peruun, niin taivaan täytyy kirjaimellisesti avautua. Kallisarvoiset suomalaiset, minkälaisia aikoja nämä oikein ovat?
Ja nyt menemme hetkeksi ylistämään ja sen jälkeen jatkamme. Kallisarvoisat suomalaiset, kuuntelet Jeesus on Herra -radion live-lähetystä ja tämä on kirje Suomelle. Ja haluan jakaa teille sen, mitä vanhempi piispa, kenraali majuri Chaka puhui soittaessaan tänne radioon toissa päivänä. Olen suomentanut hänen puheensa teille, siunatut suomalaiset. Ja tämä on se, mitä tämän parannuksen teon ja pyhyyden palvelustyön vanhempi piispa, kenraali majuri Chaka puhui. Hän sanoi seuraavasti. Tässä on vanhempi piispa kenraali majuri Chaka, vara-arkkipiispa. Siunatut ihmiset, olin niin etuoikeutettu matkustamaan Herran väkevimmän profeetan kanssa Lima Peruun ja on jotakin, mitä haluan jakaa kanssanne. Nämä asiat, jotka näette tapahtuvan nyt, nämä asiat, jotka näitte tapahtuvan Lima Perussa, niillä on äärimmäisen paljon painoarvoa, kallisarvoisat kuuntelijat. Tästä syystä haluan alleviivata ja painottaa seuraavaa kronologiaa ja painoarvoa, mitä on tapahtunut maailmalle. Se on liian suurta.
Ja piispa jatkoi sanoen, että nyt siunatut kuuntelijat, haluan teidän ymmärtävän, että tuona päivänä, viimeisenä päivänä kiertueella Lima-Perussa oli jo hyvin myöhäistä. Pimeys oli laskeutunut maahan Perussa. Koko maailma seurasi suoraa live-lähetystä maailmanlaajuisen nettilähetyksen kautta. Ihmiset seurasivat ympäri maailmaa uupuneina, odottavaisina ja innoissaan, jotka olivat seuranneet sanomaa ja saarnoja ollen kuulolla eri aikavyöhykkeillä maailmassa. Heidän sydämissään vain yhdellä asialla oli merkitystä. He vain halusivat tietää, että onko tämä Elia, Israelin suurin profeetta, joka oli pitkään luvattu Raamatussa. Onko hän nyt uudestaan ilmestynyt maisemiin, valmistaen kansakunnat Messiaan loisteliaseen tulemukseen? Tämän he halusivat saada selville kertaheitolla tuona tiettynä päivänä Perussa. Ja piispa jatkoi sanoen, että kuitenkin pitkässä odotuksessa saada vastaus tälle kysymykselle. Monet kysymykset ja ajatukset täyttivät heidän sydämensä, sielunsa ja mielensä. He halusivat tietää ja jatkoivat kysyen, onko tämä Raamatun lupaama Elia ja voisiko tämä mies kirjaimellisesti paiskata taivaan ovet auki koko universumin ja kaikkien ihmisten silmien edessä. Silloin tämä tultaisiin tietämään raamatullisen mittakaavan tapahtumana, jollaista ei ole koskaan ennen tapahtunut maailmassa seurakunnan ja Golgatan ristin jälkeen. He halusivat tietää, että olisiko tämä Elia Herran väkevin profeetta, kaikista luvatuin Raamatun profeetta. Tämän he halusivat tietää tuona päivänä. Olisiko tämä hän, joka on Raamatussa luvattu ilmestyväksi eräänä päivänä? Tämän he halusivat tietää. Koko maailma ja ihmiskunta kokoontui seuraamaan tätä monumentaalisen suurta tapahtumaa, joka tulisi tapahtumaan taivaalla maan yläpuolella. Tämä oli selvästi julistettu ennalta maailman neljälle äärelle, että tämä tulisi tapahtumaan. Onko se todella mahdollista tänä päivänä ja aikakautena, että ihminen astuu esiin vapaaehtoisesti ilman, että häntä vaimennettaisiin ja sanoen, että tiettynä päivänä, tietyssä tapahtumassa, kun hän saapuisi sinne, yhdellä käskyllä hän tulisi paiskaamaan taivaan ovet auki ja tuomaan sateen? Tästä tuli suurin kysymys maailmassa. Tämä toi haasteen. Tulisiko se tapahtumaan nyt? Tämä oli se kysymys, johon täytyisi saada vastaus Lima-Perussa. Kysymys oli, onko tämä Elia kaikista luvatuin profeetta Raamatussa? He jatkoivat tämän kysymystä, että voisiko hän kirjaimellisesti avata taivaan tietyssä paikassa, tiettynä aikana ja tiettynä päivänä, niin että hän tulisi kirjaimellisesti käskemään taivaita avautumaan Lima-Perussa. Tämä oli se suurin kysymys, onko tämä Elia, Raamatun kaikista luvatuin ja suurin profeetta. He halusivat kärsimättömästi tietää tämän. He odottivat saada tietää tämän. Nämä olivat kysymyksiä, jotka soivat heidän sydämissään. Kysymyksiä, joihin piti saada vastaus. Ja piispa Chaka jatkoi sanoen, että sitten Elia, Israelin peljättävin profeetta, astui esiin kaikkien kansakuntien katsellessa ympäri maailmaa suoran live-nettilähetyksen kautta. Ja ihmiset kysyivät itseltään, jos se tapahtuisi ja hän todella tulisi avaamaan taivaan ikkunan, taivaan oven ja tuomaan sateen, jos tämä tulisi tapahtumaan, silloin se tulisi uudelleen asettamaan kellon ajan Raamatussa. Ihmiset odottivat ja seurasivat internetin suoran live-lähetyksen kautta ympäri maailman kansakuntia. Ja sitten Elia, Herran suurin profeetta, astui esiin ja nosti vasemman profetaalisen kätensä taivasta kohden. Ja seuraava asia, jonka kansakunnat huomasivat, että hän nosti ylös kasvonsa
Jumalan kirkkautta kohden taivaassa. Tämä on se hetki, kun kaikki maailman kansakunnat olivat hämmästyneitä. Kun hän korotti äänensä ja huusi kovalla äänellä Isälle, Herralle, Jumalalle, Jehova Jahvelle, sanoen, Herra, me odotamme täällä. Herra, ole tervetullut tänne. Tämän jälkeen välittömästi se dramaattinen hetki tapahtui, joka shokerasi, hämmästytti ja pelästytti koko maailmaa. Kun Herra taivaan Jumala kuunteli ja vastasi välittömästi, ja sitten Elia, väkevin profeetta, kaikista luvatuin profeetta Raamatussa, nosti ylös vasemman profetaalisen kätensä ja kääntäen ylös kasvonsa taivasta kohden vieraassa maassa, huutaen, Herra, me odotamme täällä, tuo sade, Herra, olet tervetullut tänne. Hän sanoi, odotamme täällä, tarkoittain, että emme odota Keniassa, USAssa, Euroopassa, vaan hän sanoi, että me odotamme täällä. Toisin sanoen, odotamme tässä kokouksessa täällä Lima Perussa. Ja vanhempi piispa jatkoi sanoen, kun tämä tapahtui sitten yhtäkkiä jotakin uskomatonta tapahtui. Välittömästi koko maailman silmien edessä ja Elian, Raamatun suuren profeetan edessä, välittömästi Herra, Jehova Jahve kuunteli ja vastasi sateella. Kaikki maailman kansakunnat ja saarnaajat seurasivat liimautuneina ja seuraten hyvin tarkkaan, et olisi voinut mitenkään edes keskeyttää heidän seuraamistaan. Kun Elia, Raamatun luvatuin profeetta, korotti äänensä sanoen, Herra, Herra, me odotamme, Herra, me odotamme täällä. Tervetuloa, Herra. Tämän jälkeen uskomattomin, tyrmistyttävin ja shokeraavin, hämmästyttävin asia tapahtui. Herra kaikki valtias taivaan, Jumala, vastasi välittömästi maailman kansakuntien edessä ja Elian, Raamatun suurimman profeetan edessä. Jehova Jahve vastasi tuoden välittömästi sateen, pyhän hengen sateen, jonka hän oli pitkään profetoinut. Siunatut ihmiset, tämä on se pelästys ja pelko, mikä iski maailmaan. Sillä vihdoin ne pitkät keskustelut ja väittelyt ovat vihdoin tulleet loppuunsa. Ja vanhempi piispa jatkoi sanoen, että haluan viedä teidät uudestaan sen läpi, jonka olen juuri jakanut teille, kuinka Herra, taivaan Jumala, Jehova Jahve, vastasi Elialle, suurimmalle, luvatuimmalle profeetalle, ja Jehova Jahve, koko luomakunnan kaikki valtias Jumala, vastasi välittömästi Elialle, hänen suurimmalle profeetalleen, ja se oli suuri shokki. Se oli totisesti suuri hämmästyksen aihe kaikille maailman kansakunnille. Siunatut ihmiset, kallisarvoiset kuuntelijat, olen varma, että tiedätte sen, mitä tapahtui Lima Perussa. Se on profetoitu enemmän kuin 15 kertaa, ja kun se päivä koitti, tuo viimeinen päivä Lima Perussa, ymmärrätte, että se oli kokouksen viimeinen päivä ja oli jo myöhä. Totisesti pimeys oli jo laskeutunut maahan. Tämä on shokeeraanut koko maailmaa ja universumia. Se oli sähköinen hetki. Kaikki nousivat tuoleistaan ja huusivat shokissa, koska Herra Jumala oli vihdoin ratkaissut kaikki pitkät keskustelut ja väittelyt, ja nyt ne oli tullut yhtäkkiä loppuunsa. Että totisesti tämä on Elia, Israelin peljättävin profeetta, jonka luokse kaikkien kansakuntien tulee mennä, jota kaikki kansakunnat ovat odottaneet. Heidän täytyy tulla heidän luokseen nähdäkseen iankaikkisuuden. Kaikkien kansakuntien tulee nyt lähestyä heitä nähdäkseen iankaikkisuuden. Minä olin henkilökohtaisesti Liman Perussa paikan päällä ja voin sanoa, että tämä ei ole vitsi.
Tämä on monumentaalisen suurta. Tämä on ravistellut koko maailmaa ja uudelleen asettanut ajan kohti Messiaan tulemusta. Kiitos. Rakkaat suomalaiset kuuntelijat, tämä oli siis se, mitä para-arkkipiispa, vanhempi piispa, kenraali, majuri Chaka puhui täällä Jeesus on Herra -radiossa muutama päivä takaperin. Ja nyt menemme kuuntelemaan todella upean laulun, jota israelilaiset hebrealaiset laulavat odottaessaan Raamatussa luvattua Eliaa tulevaksi. שפוך חמתך על הגויים אשר לא ידעוך, ועל ממלכות אשר בשמך לא קראו, כי אכל את יעקב ואת נבאו עשיו. שפוך עליהם זעמך וחרונתך יסיב, תרדוף באף ותשמידם מתחת שמי אדוני. Mashiach ben David b'meira yavo eleinu Mashiach ben David b'meira yavo eleinu Mashiach ben David b'meira yavo eleinu Mashiach ben David Eliyahu anavi Eliyahu Eliyahu, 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 Agiladi. Eliyahu, Anabi, Eliyahu, Atishbi. Eliyahu, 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 Agiladi. Bimeira, Yavo, Eleinu, Mashiach ben David. Mashiach ben David b'meira yavo eleinu Mashiach ben David b'meira yavo eleinu Mashiach ben David
Kallisarvoisat suomalaiset kuuntelijat, nyt jatkamme tätä Kirje Suomelle -ohjelmaa ja seuraavaksi tuon teille sen suomennettuna, mitä vanhempi piispa Josef Kitonga puhui tänään täällä Jeesus on Herra -radiossa. Hän sanoi seuraavasti: olen vanhempi piispa Kasaranin seurakunnasta Nairobissa. Haluan jakaa kanssanne tärkeitä asioita, jotka juuri nyt vaikuttavat koko Kristuksen ruumiiseen ja koko maailmaan. Me tiedämme nyt sen. Kuunnelkaa minua, siunatut ihmiset. 53 vuoden iässäni ja monien vuosien aikana, kun olen seissyt Herran saarnastuolissa paimentaen Kristuksen lampaita, haluaisin sanoa tämän. Numero 1. Raamatun historiassa on tiettyjä monumentteja, jotka nousevat esiin, kuten esimerkiksi ennen Messiaan tulemusta tuli Johannes Kastaja julistamaan koko maailman kaikkeudelle, että koko maailman kaikkeuden vapahtaja olisi tulossa. Jos seuraatte tarkkaan tätä Johannes Kastajaa edeltäjänä, näet kuinka taivas kuvaili häntä. Se, miten Isä Jumala pyhitti hänet, huomaat, että Jehova Jahve sanoi, että hän tuli Jumalan valtaistuimelta ja hän on Jumalasta. Ja vanhempi piispa Josef Kitonga jatkoi sanoen, että Raamattu sanoi, että tulisi mies, jonka nimi on Johannes Kastaja, joka tulisi itse Jumalalta. Tämä on monumentti. Ja seuraava monumentti oli itsensä Messiaan tulemus. Nämä kaksi muistomerkkiä Jumalan profetaalisella aikajanalla ovat todella voimallisia Uudessa testamentissa. Kun katsot sitä monumenttia, joka Johannes oli, Raamattu sanoi, että hän tuli Elian hengessä ja voimassa, joka automaattisesti pakottaa meidät myös tarkastelemaan Vanhan testamentin muistomerkkejä. Kun katsot Vanhaa testamenttia, löydät sieltä suuren monumentin, jonka nimi on Mooses, joka vastaanotti Jumalan lain ja sitten johdatti Israelin lapset luvattuun maahan. Kuitenkin kun Israelin lapset lankesivat luopumukseen, he menettivät perintönsä Jumalan kanssa. Sitten tuli toinen suuri monumentti, jonka nimi oli Elia, Herran peljättävä profeetta. Jopa Johannes Kastaja, kun hänen aikaansa tuli mennä julistamaan Messiaan tulemista ja identifioimaan Kristuksen koko maailman kaikkeudelle, identifioiden vapahtajan maailmalle. Tämä työ oli niin suuri, että hän tarvitsi Elian hengen ja voiman onnistuakseen esittelemään Kristuksen maailmalle. Tämä oli se, joka antoi Johannes Kastajalle voiman ojentaa oikea kätensä sanoen: katsokaa Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Hän tarvitsi Elian hengen ja voiman saattaakseen päätöksensä tuon mission. Kun katsot tuota missiota hyvin tarkkaan, huomaat, että Elian henki ja voima on se, joka auttoi Johannes Kastajaa ja antoi hänelle auktoriteetin tuomaan Messias maailmaan. Joten Elia seisoi suurena monumenttina kummassakin Vanhassa ja Uudessa testamentissa Raamatussa. Ja vanhempi piispa Kitonga jatkoi sanoen, että kuten sanoin, en ole nuori, olen 53-vuotias, vanhempi piispa. Tunnen sanan ja monien vuosien saarnaamisen aikana vain luin Raamatusta, että Elia, Herran peljättävä monumentti, tulisi takaisin seurakuntaan ennallistamaan kaikki asiat ja valmistamaan kansakunnat ja valmistamaan tien Messiaan loistelijalle tulemukselle. Mutta elää se hetki, kun Elia tulee, se Vanhan testamentin peljättävä Herran profeetta, elää ja nähdä Elian paluun hetki. Tätä en koskaan lukenut. Luimme ainoastaan Raamatusta, mitä Elia
Jahven suuri profeetta tapasi tehdä, mutta elää ja nähdä se aikakausi, kun vihdoin Elia, kaikista odotetuin profeetta, tulee takaisin. Malakian kirjaluku 4 jakeet 4-6 sanovat näin. Muistakaa minun palvelijani Mooseksen laki, jonka minä Horebilla hänelle säädin koko Israelia varten käskyksi ja oikeuksiksi. Katso, minä lähetän teille profeetta Eliaan ennen kuin tulee Herran päivä, se suuri ja peljättävä. Herra Jahve lupasi maailmalle, että hän toisi takaisin Eliaan, Jahven peljättävimmän profeetan. Tästä me luimme ainoastaan Raamatusta. Luimme tästä seurakunnillemme, joten tämä on se, mitä luimme Raamatuistamme, ja jätimme loput mielikuvituksen varaan. Mutta elää ja nähdä sitä aikakautta ja aikaa, kun vihdoin Herra kaikkivaltias Jumala päättää täyttää Raamatun profetiat tuomalla kirjaimellisesti ja fyysisesti Eliaan takaisin Jahven peljättävimmän profeetan. Tämä on shokeraavaa. Ja nähdä Elia, Jahven suurin profeetta, ja kuinka hän on palvellut ja saarnannut Herran Jahven edessä. Tämä on shokerannut ja tyrmistettänyt meitä yli ymmärryksemme. Ja vanhempi piispa Kitonka jatkoi sanoen, että rakkaat ihmiset, kun katsotte sitä Herran monumenttia, jonka hän on nyt tuonut meille tälle sukupolvelle, monumenttia, jonka nimi on Elia. Joka kerta, kun hän tuli Karmelin vuorelle, hän sulki pois kaikki muut saarnaajat, ja koko sukupolvi kuunteli häntä. Joka kerta, kun hän tuli Karmelin vuorelle, hän sulki pois kaikki muut saarnaajat, ja kaikki muut ja koko sukupolvi kuunteli yksin häntä ja hänen ohjeistuksiaan, ja palvoivat yksin Jehova Jumalaa, Elian Jumalaa. Haluan kertoa teille vanhempana piispana seurakunnassa, että te noissa muissa seurakunnissa ulkona tuolla, ja annahan kun kerron teille yhden asian, älkää koskaan antako kenenkään valehdella teille. Kukaan ei koskaan valehdelko teille ulkona tuolla muissa seurakunnissa. Ulkona tuolla muissa seurakunnissa ei ole absoluuttisesti yhtään mitään, joka voi viedä teidät taivaaseen. Sen sijaan nuo seurakunnat, jotka näette ulkona tuolla, ja ne palvelustyöt, joita näette ulkona tuolla, ovat täynnä seksuaalista syntiä. Ne ovat täynnä valheita. Ne ovat täynnä korruptiota. Nuo seurakunnat ja palvelustyöt, jotka näette ulkona tuolla, ovat täynnä eksytystä, vääriä profetioita. Ja voin kertoa teille, että ne ovat kaikki menossa helvettiin. Elia, Herran peljättävin profeetta, tuli limaperuun. Se tosi asia, että hän meni limaperuun, ja Herra Jahve, Elian väkevä Jumala, on paljastanut hänet hyvin shokeraavalla ja peljättävällä tavalla. Se tosi asia, että Elia, Jahven peljättävin profeetta, profetoi monia kuukausia ennalta Jumalan vierailusta limaperussa. Ja se fakta, että kun tuo päivä saapui, hän meni limaperuun ja seisoi maailman edessä, maailman kansakuntien edessä, ja nosti vasemman profetaalisen kätensä kohti taivasta, ja sitten kohotti kasvonsa taivasta kohden, koroitti äänensä ja puhui kovalla äänellä puhuen Herralle Jumalalle. Hän puhui Herralle ääneen koko universumin kuulessa ja sanoi, Herra, ole tervetullut tänne. Herra, me odotamme sinua avaamaan taivaan täällä ja tuomaan sateen tänne. Ja Elian suuri ja väkevä Jumala vastasi välittömästi väkevimmälle profeetalleen Elialle koko maailman kaikkeuden silmien edessä ja toi sateen alas. Elia kutsui suurella äänellä koko universumin kuulessa ja sanoi, Herra,
ole tervetullut tänne, Herra. Herra, me odotamme sinua avaamaan taivaan täällä ja tuomaan sateen tänne. Ja se on fakta, että suuri ja väkevä Elian Jumala vastasi Elialle välittömästi. Hän vastasi välittömästi Herran väkevimmälle profeetalle Elialle koko universumin silmien edessä ja toi alas sateen, kauniin pyhän hengen sateen. Yhdessä kultapölysateen kanssa, uudesta Jerusalemista, taivaasta. Taivaasta, uudesta Jerusalemista, satoi alas myös kallisarvoisia kristalleja. Herra vastasi välittömästi palvelijansa Elian käskylle. Hän vastasi Herran väkevimmälle profeetta Elialle välittömästi koko universumin silmien edessä, tuoden alas sateen, pyhän hengen, kauniin sateen, yhdessä kultapölysateen kanssa, suoraan uudesta Jerusalemista, taivaasta. Taivaasta uudesta Jerusalemista satoi myös kallisarvoisia kristalleja vastauksena hänen palvelijansa Elian käskylle. Ihmiset limaperussa, tämän sukupolvin ihmiset keräsivät kristalleja taivaasta, fyysisiä konkreettisia objekteja taivaasta, koskettaen fyysisiä asioita taivaasta fyysisillä kuolevaisilla käsillään, tässä ajassa ja hetkessä, tässä sukupolvessa. Tämä tarkoittaa seuraavaa. Tästä päivästä lähtien yhdenkään ihmisen ei koskaan tulisi nousta ja sanoa yhtään mitään. Kenenkään saarnaajan maailmassa ei tulisi koskaan nousta seisomaan ja sanoa mitään koskien Jumalan valtakuntaa. Kaikkivaltias Jumala on puhunut hyvin väkevällä tavalla koko maailmalle ja universumille. Hän on sanonut limaperusta käsin, läntiseltä pallonpuoliskolta käsin, että vain tämä yksin on minun profeettani. Hän yksin on minun palvelijani. Tämä on Elia, joka on luvattu tulevaksi takaisin. Tämä on Elia, jonka lupasin tuoda takaisin. Raamatussa tämä on Elia, jonka lupasin tuoda takaisin. Tämä on peljättävä profeetta Elia, jonka lupasin tuoda takaisin maailmaan, ennallistamaan kaikki asiat. Tämä on Elia, kaikista peljättävin profeetta, jonka lupasin Raamatussa, että toisin hänet takaisin valmistamaan tien Messiaan tulemukselle. Jumala on nyt puhunut sanoen, että kaikkien muiden saarnaajien maailmassa tulee nyt sulkea suunsa. Heidän tulee sulkea suunsa. Elia, minun ainoa profeettani, kaikista peljättävin, Jehova Jahven profeetta, on mennyt limaperuun ja puhunut Jumalalle Jahvelle, Elian Jumalalle, käskien taivasta avautumaan ja vapauttamaan sateen, ja taivas totteli häntä. Tämä tarkoittaa, että minkään muun palvelustyön ei koskaan tulisi nousta ylös ja yrittää sanoa yhtään mitään. Kaikki maailman saarnaajat, seurakunnat, palvelustyöt, kirkkokunnat, kansakunnat, ihmiskunta, uskonnot, tulee nyt istua alas ja sulkea suunsa ja kuunnella vain ja ainoastaan yhtä ääntä, kuunnellen yksin Eliaa, Jehova Jahven peljättävintä profeettaa, jotta he voisivat nähdä iankaikkisen Jumalan valtakunnan. Ja vanhempi piispa Joseph Kitonga jatkoi sanoen, että toistan tämän. Kaikkien maailman saarnaajien, kaikkien seurakuntien, kaikkien palvelustöiden, kaikkien kirkkokuntien, kaikkien kansakuntien, kaikkien heimojen ja kaikkien rotujen, kaikkien ihmisten ja uskontojen täytyy nyt istua alas ja olla hiljaa ja kuunnella vain yhtä ääntä. Kuunnella Jehova Jahven peljättävintä profeettaa Eliaa yksin, voidakseen nähdä iankaikkisen Jumalan valtakunnan.
Tämä on se sanoma, kalliit ihmiset, jonka halusin jakaa kanssanne vanhempana piispana, joka on ollut seurakunnassa monia vuosia ja toiminut vanhempana pastorina seurakunnassa. Seurakunta oli lopussa ennen kuin Elia tuli. Seurakunnasta oli tullut käyttökelvoton. Toiset uskonnot tapasivat nauraa seurakunnalle. Pastorit olivat nöyryytettyjä monia vuosia. Ja vanhempana piispana seurakunnassa me tapasimme rukoilla ja itkeä ja pyytää Jumalaa pelastamaan seurakuntansa. Rakkaat ihmiset, voin seistä täällä ja kertoa teille, että pelastuksen hetki on vihdoin saapunut. Jumala Jehova Jahve on vihdoin tullut pelastamaan Jeesuksen morsiammen. Vanhempana piispa Kitongana, en halua koskaan kuulla, että kukaan saarnaja nousee seisomaan ja yrittää puhua jotakin, sillä Herra on puhunut limaperusta käsin hyvin väkevällä tavalla sanoen, että kaikkien muiden tulee nyt sulkea suunsa ja kuunnella vain hänen ainoaa profeettaansa Eliaa. Väittely on vihdoin ohi. Julistan maailman kansakunnille, että väittely on vihdoin ohi. Vanhempana piispana sanon, että jos joku haluaa yrittää kokeilla Jumalaa tämän kanssa liittyen sisäänpääsyynsä, sanon, en ole nuori, olen vanhempi piispa. Jos joku haluaa yrittää kokeilla Jumalaa tässä, sitten antaa hänen yrittää. Herra siunatkoon teitä. Tämä on upeaa aikaa seurakunnassa. Se on ihmeellistä nähdä Elia, Jehova Jahven suurin profeetta, ja se kuinka hän palvelee ja saarnaa Herran edessä. Saaden aikaan neutron tähtien yhteen törmäyksen, ravistellen koko universumia, nostaen tuhansia rampoja heidän asunnostaan käsin, astumatta ulos, poistaen HIVin, AIDSin täysin ja nostaen ylös kuolleen mätänevän ruumiin eloon. Rakkaat ihmiset, väittely on ohi. En halua koskaan kuulla kenenkään saarnaajan maailmassa nousevan ylös ja sanovan mitään evankeliumista. Heidän kaikkien tulee nyt istua alas ja kuunnella. Heidän täytyy istua alas ja kuunnella. Herra siunatkoon teitä, kallisarvoisat ihmiset. Valmistautukaamme Messiaan loisteliaaseen tulemukseen. Olen vanhempi piispa Josef Kitonga Kasaranin seurakunnasta Nairobista. Herra siunatkoon teitä. Kiitos. Rakkaat suomalaiset kuuntelijat, olette kuunnelleet kirjettä Suomelle. Olen pastori Anna Anttila ja suosittelen, että käykää katsomassa lisätietoa sivuilta repentfinland.fi. Valmistetaan tie, Messias on totisesti tulossa. See you.